Tervetuloa jälleen mukaan Massikka 61 videoiden pariin. Ja tänään on sitten torstai 31. maaliskuuta ja kai tämä nyt toimii kyllä toimii. Täytyy vielä varmistaa ja pannaan tuosta vielä tuolla tavalla käydään tämä laittamassa tuo vähän ääntä vähemmäksi tuosta. Ei ole niin sitten koneiden äänet niin kauhean kovalla tuossa noin. Niin, olemme siis tässä nyt videossa numero 212 Leopolder 4 ja kello on jo käymässä ja tunnin video olisi tarkoitus tehdä ja en ole aikonut ylimääräistä kyllä tehdä. Olen vähän ajatellut, että tänään on minun viimeinen lomapäivä talvilomasta ja nyt sitten alkaa työajat huomenna, että sitten siksi ajattelin, jos tänään kuvaisin nyt tässä putkeen kaikki 4 videota, jota siis tämän päivän 2 varmisimulaatta videota ja huomisen 2 ja sitten laittaisin tässä tänään ja ensi yön aikana YouTubeen ja saisi huomisen päivän tavallaan niin kuin vapaapäiväksi tästä tästä YouTube-lataamisesta, mutta sitten kun on kuitenkin töitä olisi niin nyt kaikenlaista aloitushommia oltava tekemään ulos, niin kuitenkin työtä on ihan tarpeeksi sitten. Mitähän täällä on työn alla? Täällä on ainakin kylvä menossa tällä. Mitään niin kyllä muista, että 18 päivää sitten oli viimeisenä. No, kylvetään näitä peltoja. Täällähän on kaikki pellot, omistajat peltoja. Täällä ei tarvitse ostaa mitään. Jotain, mistäs tuo menee? Ahaa, tämmönen täällä on, okei. Mahtuus toi muuten ajamaan tuo päin. Täytyy yrittää näitä peltoja nyt ajaa, mitkä on valmistuneita peltoja ajettava nyt pois ennen kuin laittaa sitten uutta peltoa. Tämä siis on Leopolder osa 4 ja tuossa on ilmeisesti saha, tai mikäs tuossa on tuossa naapurissa. Olis tuo saha. En tiedä, onko siellä vähän sahan näköinen. Jopahan se, onhan tässä tilaa. Hyvä homma. Mitäs tästä sitten päästä lähetään, kun ei tästä nyt. Tästä näin päästä lähetään. Vähän pieni uimurihan tämä on. Niin, jotta lähdetään siitä. Siitä lähdetään. Rahaa ei paljon ole, mutta niin, tässä on lähellä tuo myyntipaikka. Mites tämä auto on täällä? Tuollakin on yksi peräkäyrä. Täällä on tämmönen peräkäyrä. Onko tää se, mikä tässä oli lehmä? Voi kyllä, toi siis ohraa tarkoitin, että tuossa jatkoi. Tässä on ohraa. No niin, mitähän tuossa peräkäyrissä on sitten? Joo, tämähän on kohta valmistumassa. Täytyy laittaa johonkin muualle tämä sitten pelto. Ja sitten tuo toinen puolen pelto. Onko tuossa kyydet ollenkaan? Tuossa on tuossa näähän pitäisi kyllä ruiskuttaa nämä pelot. Tuossa on kans kylmät ja vielä toinen puoli. Katsotaan ne sitten. Ajattelin kuitenkin alkaa näitä kylvämään ajankuluksi. Tähän sitten kuitenkin jotain tuloja sitten myöhemminkin, jos pelu somehtuu valmiiksi. Kylvää näitä, en tiedä mistä kylvää, mutta kylvän sieltä mistä sattuu aina olemaan. Joo. Kylvätään se siitä. Mikähän tuo peräkäyrä tuolla olisi. Missä täällä on vähimmät videomyyntipaikat? Lighthearts, Kiertoyhdessä, Suhteen. Joo, Windmillissä on ainakin videomyynti ja Vandenhallenissa. Vandenhallenissa on ikistä Kiertoyhdessä. Tuolla viljelmyyntiä, että on ollut tehtaille päin.
katsoa tuota, varmaan tuosta iistä katsottava nyt kuitenkin tätä näin. Mistäs täältä, mitkäs myy, mistä ei Piertuenista ei saada viljaa myytyä, eikä Jumbo. Landhandelist menee viljat myy. Landhandelia, Windmilli. Muualle ei saa viljaa. Landhandelia. Tonne ja tonne. Selvä juttu. Tästä ei kyllä paljon vielä saa tästä 6000. Paljonkohan oli tuolla viljaa niholla, niin se ei sen paljon ole kyllä. Jos mä vähän katselen tämän kanssa ja katsotaan mitä tuossa toisessa kärryssä oli. Sanoin joku peräkärry tuolla päin. Saiskohan sen myytyä siitä viljaa rahaa. No mikäs viljaa siinä on? Ja sanoisin tämä peltokin kuitaan. Saisi vaikka leveämmän pöydän tuohon puimoriin. Ei täällä ole rahaa, tämä on ihan tyhjä tämä käyrä. Eihän tästä mitään voi tähän tehdä, kun tämä, se ei edes mitään ole. No joo, etää tuosta noin ympäri ja etetään se käyrä vähän tästä pois. Joo, otetaan se tonne sitten. 9 000 rahaa, ettei tästä paljon toista puimaria osteta. Eikä pöytää osteta. Isompaa pöytää tolleen. Kuin sujuus nopeammin. Katsotaan, nyt saadaan tuolla sitten rahaa tosta. Tihdä. Joo. Tässä on nämä kaksi peltoa. Tässä nyt on ainakin valmiita. Niin ne nyt puidaan. Vähän kapeahan tuo puimuri on. No ei ole, täällä on käynyt kalpate. Kun tulin katsomaan, niin tämä puimuri kylvettää tämän tästä. Mitään siitä pari kertaa tuosta. Joo, mihinkään tällä sitten lähtisi. Kylvämään seuraava peltoa. Tuossa tuolla päin, tuolla alue. Joo, tästä otetaan tämä ja nyt se varmaan pystyy menemään jo, ettei mä törmäämät aikaa. Mä olisin tältä puolelta tuosta menee. Tuosta lähtee. Tämä tästä näin. No niin, mites tämä on aika kapea pöytä. Tää on 5,5 metriä soilta. 5,5 metriä pöytä. Tässäkin olisi hyvä olla 7,6. Tää on varmaan niin iso, kun ne komioit kirittää 7,6 metriä pöytä. Tässä olisi paremmin vielä iso. Tähän vedetään OK, vaikka tästä on kyllä lehmätarho aika matka. Olkeen tähän kuitenkin. Saa sitten olkeen. Vähän menee enää olkeen kerätä, kun se on oma homma. 9000 rahaa. Samalla hiilasta hommaa näin kapealla pöydällä. Että ei tässä ole rahaa ostaa pöytää. Että sitä voi tietysti olla 2 000 se laasipöytä. 9 000. Siinä on sellaista 2000 rahaa. Taas tuossa paljon tuolla rahaa, 6 000. Vähän tää mahdollista olisi hankkia tuohon. Voihan toisaalta on tietysti tuon pöydän myydä pois, siinä on se toinen vaihtoehto.
katso taas, mitä tässä saa rahaa tästä 6 000:sta. Ja sitten hankki sen isomman pöydän. Katsonut, mitä tästä saadaan. 6 000:han tässä on Landeskapeen lähempänä. Tupaa 2 000:ssa. Se on tutumpi paikka, oli se viljelmyyntä. Siellä on kai... Täytyy katsoa vähän, kummasta saa paremman hinnan. Landeskapista saa 761 ja täältä saa... Täältähän saa huom 500 enemmän. 500 enemmän tonnilta täältä. Huomattavasti arvokkaampi tuo Windmillistä saa. Huolet enemmän rahaa. Kannattaa sinne mennä, ei se kannata sinne. Halpaa paikkaa mennäkin. Kyllä. Ja niin kaukana olis sitten. Se on se, missä se traktori on. Se on traktori muuten pysähtänyt johonkin. Joo. Sehän se on se. Mä en vieläkään sitä. Tuolla on. Pysäyttää tähän ja ottaa se kylvökone täältä. Ja tännehän me ei pitäisi tulla. Mä et se lähtenytkään tonne. Siinä on vielä kylmäkin. Tähän voitais toi toteuttaa. Mä oon koska sitten. Nyt siellä tonne on mennyt. No niin, lähdetään jatkaa matkaa sitten. Joo, tämmöistä Leveboulderissa. Sitä ei tarvitse välittää ojista tästä ja... Tällä rahalla niin ottaa sitten vähän isompi pöytä siihen. Katsotaan, että saadaan sieltä myydä se vaikka se pöytä pois ja vaihdettaisiin tällä erotusrahalla. Sitten saisi isomman pöydän, vaikka Nyholand, olisiko vähän parempi pöytä tuohon Nyholandin puimuriin. Se sopisi kuitenkin paremmin siinä. Tuosta vedetään. No. 16 000. Tää on pienetty, vaan tää vankkuri kääntyy. Mennään takaisin. Mistä tultiin? Tänne. Joo, sais nämä 4 videota sitä vielä valmiiksi. Niin sitten voisi niitä lataalla sinne YouTubeen silloin kun aikaa. Aika kuluu, nyt on mennyt 15 minuuttia. Tämä aika kuluu yllättävän äkkiä tässä. Ja tässä ei voi olla, että lataan tästä tämän, kun tämähän ei vaadi tämä peli niin kuin silleen. Niin kuin silleen nettiyhteyksiä, niin voisin lataa tämän vaikka siitä, että on toiselle koneelle ja laittaa YouTubeen lataukseen sillä aikaa sitten kuvaisin tätä. Vähän silleen päällekkään tää homma. Et se nopeuttais vielä entisestään. Siis toista mappia kuvaisin sitten. Joo. Niinhän sitä on saatu sitten. Hyviästä rahaa ja... Ja... Voitais vaihtaa isompaa pöytää ja sitten hakee. Isompi pöytä tuolla. Joo, semmoista se on. Mitäs 17 000? Mitäs siitä sitten saisi? Otetaan tuo vähäksi aikaa tuosta. No tästä saa 16, se olisi 33 000 saisi rahaa näistä. Mitäs sitten maksaa semmonen isompi pöytä? Modilla ostetaan, koska se on halvemmat pöydät, niin ei tosta saakkaan, sori. Modilla ostetaan halvemmat pöydät, niin 33 000 olisi rahaa sitten. Tuollainen, paljonko siihen saisi? Ai, kun olisi
Se olisi 5 tonnia vielä saada. Mitäs sit voisi myydä muuta pois? 5 tonnia. Toi tosta. Toi äes. Onks mä äes käyty? Se ei mä tarvi, kun mulla on kylvökone. Joo, myydään tää pois. Nyt tässä tapauksessa. Näin saatiin se siitä. Siinä on ne. Sit me myydään toi pois, mutta ei me voitais. Joo. Tässä pannaan tää vaikka pois tästä ja taitaa hakemaan. Saadaan 7,6 metrin pöytä tästä New-Hollandin. Melkein sen enemmän ostan. Olisi kyllä tietysti New-Hollandin iso leveämpi pöytä. Mukava täältä koneellisesti. 10 metriä. Katsotaan vielä, jos jotain muuta voisi myydä pois. Niin saataisiin 10,5 metrin pöytä tähän New-Hollandin. Se olisi kyllä ihan kiva pöytä. Tämä on niin pieni pöytä tässä. Oliko siellä semmoisia pöytiä tuossa modissa, niin tuolla noin, niin aaseutu. En mä mielellä vaikka aasia nyt ostaisi kuitenkaan. Tämä on parempi tämän nyhol. 49,7 metrin on toi pöytä. Toi 12 metrin ei ole, niin se on vähän liian iso tälle kone. 97 on aika hyvä pöytä. Kyllä. 45 tonnia. Tästä mä ottaa 19 000 tarvitsisi saada. 19 000. 45 000. Paljon siitä saa? Ja jää 3 tonnia puuttuu. Minkähän mä laittaisin sitten täältä? Mitäs mulla on täällä? Pikkukärryt on myös pois. Nehän oli tyhjät äsken. No, mä myyn ne pois. No, telikärryt tässä tapauksessa. Joo, mä myyn nää pois. Hätätilanne. Onks tää muuta? Ei tässä oikein muuta. Täällä myydä tässä tän pois jo. Ennen kuin kuluu rahat tossa. Joo, mä kun myyn tästä ton pöydänkin pois, niin saadaan ostaa tosta noin. Pakkotilanne nyt tästä, niin sitten voidaan ostaa 45 730, justiin pitäisi laittaa rahat. Teemme kuluja sitten taas, niin menee miinukselle ennen kuin vaan saatu. 45 tonnia pannaan se ostetaan se pöö. No niin, nythän se on 730, ei ole enää pöytää tässä, nyt täytyy mennä hakemaan. Toinen saadaan 9,7 metriä, eli 4,2 metriä leveämpi pöytä. Oikein hyvä juttu. Saadaan tää nopeammaksi tää puiminen. Se nopeuttaa. Melkein 2 kertaa nopeuttaa tää puimia. Se on aika iso asia. Niin, se on meillä vaan peräkärry. Sen täytyy sitä ostaa. On toi vankkuri kuitenkin. Se on hyvä homma. Joo. Näin on. Jää tossa. Tää rakennusmateriaali tuodaan tuohon. En tiedä. Joo, sellaista jo. Mä tän kuvaan tästä nyt tän videon ainakin ja laitan tän sitten lataantumaan. Sitten mä voin kuvaa seuraavan siinä samaan aikaan, kun tää lataantuu. YouTubeen. Tehdään juoksi tää video. Aloitin tuossa tuommoista Minecraftia, tuommoista Realmsin monipeliä. Tuossa mahdollista liittyä siihen monipeliin, jos kiinnostaa Minecraftia. Pelinä, niin siinä on nyt mahdollisuus liittyä sen Realmsin, sillä Minecraftin omalla valikolla pääsee siitä suoraan sinne Realmsiin, kun vain hakee sitä niin kuin silleen, että minä lähetän sitten niinku kutsun siihen, että sille on mahdollista sitten päästä pelaamaan sitä monipeliä, jonka avasin tuossa tänään. Jos haluaa pelaa semmoista monipeliä minun kanssa, siltä vaan pääsee. Ainoa monipeli, no pääsee tietysti näihin tämmöisiin niinku korkeopempeleisiin ja tämmöisiin, mutta tämmöisiin Minecraft-peliin.
Tää on farmisimulaattoripeli, ei pääsi, kun ei tää ole semmonen monipeli. Tässä nyt voi olla semmosia mahdollisuuksia tässä. Ja sitten. Ei ole mahdollista järjestää serveriä tähän toimintaan. Nyt onnistuu tuon Minecraftin kautta se järjestää 8 viikkoa. Alkuun ilmaisiksi saisin 2 viikkoa, mutta sitten ostan siihen lisää. Lisää ainakin 3 kuukaudeksi alkuun. Ajattelin lisäaikaa. 6 kuukautta kyllä mahdollista. Nyt 3 kuukaudeksi alkuun pääsi ainakin kesään asti. Tietysti 6 kuukautta olisi silleen hyvä, niin oho, mahtuu vaan tää tosta menemään. Tuleeko, osuuko? Tää tapahtuu, tai kyllä mä näen jotain muuta kautta, osuuko tohon, mitä täällä mahtuakaan tää, ottaako tohon kiinni? Ei mahdu tosta. Ottaako tohon kiinni? Ei ottanut siihen, tästähän nyt vaan väkisin yli, aika hyvin meni. Ei tarvi lähteä kiertämään. Joo, saatiin tämmönen vähän leveämpi pöytä tästä, nythän tää homma alkaa hoitumaan. Tässä näin, että emme koko päivää tässä tuon alueen, vaan on siinä mennyt jo aika paljon aikaa tuon pienellä pöydällä. Ei ole rahaa aikaisemmin ostaa vaan pöytää. Saadaan tähän. Sitten tänne isommaksi. Pöytä. Sehän tää on hyvä homma. Aletaan puolta päin, takaa päin. Tästä tulee tehoa lisää. Tämä on melkein tämän puimurin maksimipöytä. Sitten pitää rahoittaa seuraava puimuri jo melkein. Toinen pöytä. Tässä on maissia tässä valmistumassa tuossa. Katsotaan kaikki ne pellot, mitkä on valmiita ennen kuin laittaa. Sitten nopeuttaa. Ai, kun tuli mukavasti vetää. Aika yhtä nopeasti menee tällä, kun se on tää. Tässä on tommoset, kun se on tuon New Hollandin oma pöytä, niin se tuli sitä samalla nopeudella. 9 kilsaa tunneessa väskin. Aika hyvä juttu, kun saa tämmöisellä pöydällä tajaan. Pääsee kyllä paljon nopeammin tässä hommassa. 4 metriä leveämpi on, niin kyllä se heti tuntuu, että siinä säästää monta ajoa. Jos tuossa ajaisi yhden kerran, niin tässä pystyy ajaa niin kuin, sehän se menee vähän ohi tuolta puolella. Mutta odotus se tekee sitten, että 97, siellä on 5 väliä tuossa, niin siinä on yhdessä niin kuin 2 metriä, ja se oli 3 väliä siinä toisessa, oli siinä 5,5, siinä oli 2, niin nyt siinä on jo hyötyä nyt 2 metriä, nyt se 8 metriä levisi tällä hetkellä, se kääntyy tuolla. Toivottavasti jos kuikin. Ei se tästä olisi. Joo, tästä tulee hyvä homma, kun saatiin tässä leveyttä tähän. Oikeastaan ottaa tästä, ei tullut tarpeeksi. Otti tarpeeksi kauaksi, että jääkö siihen mitään ylimäärä. Kääntyy vajoista. En tiedä, tai jäi vähän tommonen tupsu nyt. Ei voi mitään tommonen jäi. Toi ei ehkä ollut ihan hyvä, mutta niin pieni määrä sitten kokonaisuudesta, ei se ole kuin 0,1% sitäkään. Ja sitä merkitys täällä olla loppupeleissä. Jaha, mennään katsoa mitä sillä toisella rahtorilla kuuluu täällä sitten. Jaha, mihkähän menis? Tossa olis toi takana tossa. Tossa noin, tossa peltoa. Meidän täytyy vähän kattoo ensiks ajaa ympäri täältä. Tämä pelto tässä näyttää on äästetty. Tämän kyllä seuraava. Mitenkäs tämä menee sitten, ettei se olisi, jos ei olekaan ojaa. Täytyy katsoa ympäri, onko täällä mitään ojaa, ettei törmä puto ojaa. Tuossa on tie. Tuossa on se joku näköala toi, niin tuossa on tommonen. Tää menee näin päin. Se voisi oikeastaan näin päin puhua kylvää, tästä tänne päin alkuun. Joo, tää menee tuolla heinäpellolle. Mennäänpäs
Autetaan tosta vaikka kylmämään täältä näin. Täällä varmaan mahtuu kääntymään tässä. Siellä täytyy katsella sitten mistä. Jos otetaan metsäpuita, voi varmaan metsätöitä tehdä. Tää muistaakseni koskaan yksin olevassa ainakaan kylmännyt tätä vielä. Ensimmäinen kerta elämässä tää kylmä, tää tulla. No kerta, se ensimmäinen kertakin. Tää näyttää tämän näköalakorvan. Mä olen siellä käynyt ylhäällä kerran kiipeen. Joo. Katsotaan, että lähtee oikeaan suuntaan, että lähtee tulla vasemmalle kääntämään. Että jos lähtee oikealle, niin korjataan se, menee vasemmalle, mutta törmää puihin. Puihin on. Ei sinne päin, just väärä suunta on. Toinen suunta. Sittenhän se menee itsestään sen jälkeen, kun se pääsee tuossa. Tuossa kohdalla. Toinen suunta siinä sitten saa mennä sitten. Ai tuolla on takanakin toinen pelko. Vielä aika iso pelko onkin tuolla puitten takana tuolla, mikä on kylmämättä. Tämä voi mennä tässä, me jähdetään muualle. Ja sitten tämä on, tässä on nää tupsut. Nämähän meneekin samalla tästä vuotta. Näin, nämä pois tässä. Tuo toiseen reunaan mitä jää. Katsotaan siellä vielä. Ennen kuin tyhjentää, että onko sinne mitään jäänyt. Taitaa seuraavaa peltoa kuimaan. Sinne on pieni pala jäänyt. Voi ottaa tälle jälkikäteen sitten. Joo. Viimeinen kerroksen videot on tunnin mittaisia. En tiedä sitten onko tulevaisuudessa kesäaikana. Voi olla, että valmistunut videot on puolen tunninkin mittaisia. Jos ei aika riitä. Ei ole töitä niin paljon kuitenkin. Kiireellinti kesä taas edessä. Ei ole aikaa aina. Se on pelkän ainakaan pitää olla niin paljon. Joo. Niin avasin tuolla se Minecraft Realms-peli nyt, että siitä sen sai siitä ilmaiseksi sen 8 viikoksi. Tämmösen just aika hienon näköinen maailma siinä Minecraftissa oli, että paljon vuoria ja luolia ja kyläläiset ja siihen voisi tehdä vaikka ensiksi semmoista jonkinlaista alkutuotantoa. Lehmiäkin oli, että lehmätarhat olisi hyvä saada ja sitten saisi omaa maidon tuotantoa ja
tarvitsee sikatuotantoa kaikkia. Jonkinlaiset kodit ja tietysti siitä, että kuinka paljon jäseniä saadaan sinne, niin voidaan tehdä yhteinen semmoinen oma yhteensä asunto, semmoinen vähän niin kuin keskitetympi asunto. Vähän yhdessä, vaikka ollaan käytävillä yhdistää, ettei tarvitse olla kävellä missään niin kuin ulkona öisin, että yöllähän siellä on niitä sompeja ja pahimpia on melkein ne luuranko, jotka ampuu niitä nuolia. Ne on aika hankalia, että ne ei edes kuole oikein auringossakaan. Jos ihan auringossa on, niin kuolee, mutta sitten ne varjosta ampuu päivällä. Sitten on tietysti ne hämähäkit ja ääreläiset. Joo. Pystytään menemään tuossa ympäri, kun siinä on toi aita. Onko se tuolla puolella tietä, se taitaa olla se metalli, se on ollut kääntynyt. Joo, mä täällä tarvitaan. Otan tuosta varmaan päälle. Joka tänne päin, tää varmaan päälle tänne. Näin tämä on. Niin. Tämä on siis vehnää nyt tässä. Tässä noin ohraa. Niin, mutta se ei mahdu sen peräkävyyn nyt, kun tässä nyt tehdään. No, tämä täytyy käydä tyhjentämässä taas. Ja voi tehdä. En tiedä, onko se tuossa meillä tuossa kotona viljasiivoa. Tää se jäi kiinni, tähän ei meillä mennä mihinkään epätasainen tää maassa. Tähän on niinku korallessa. Aika hyvin meni tällä kertaa tossa. Mies tän kanssa tekee tuon tolpan kanssa, missä on tossa vieressä. Siellä jäi joku rivi varmaan. Tää myllää siinä tämmönen paikka, että siihen ei saakaan sitä pois, sitä puitua. Se sai sen puitua pois ilman, että nyt on vähän oljet, missä sattuu, ei voi mitään. No, se pitää haittaa, sillä on nyt jälkeen vähän ollut. No, tässähän on pystyskää se vetää yhdellä jotain. Ei tarvitsisi ajella tulla takaisin meidän kustaan. Mahtuisiko tällä pöydällä tääkin yhdessä? Kaikki menis tuohon samaa sitten. Joo, niin se on semmoisen, ajattelin, että kun multa joku kysyy, että haluais pelata sitä mun kanavatilaajista, haluais pelata minun kanssa yhteispeliä. En tiedä, oliko se tämä varmin simulaattori, mutta yhteispelissä minun kanssa ja siitä sitten niin videota samalla tehdä, vaikka sitähän sehän kai tarkoitti, nyt se sitten olisi mahdollista siinä Minecraft-realtsissa, kun mä sitten teen jopa viikko sitten näitä videoita myöskin, että lauantaisin kuvaan videon sitten siitä realtsista, tai sitten voi olla, että perjantaina kuvaa lauantaina tänne YouTubeen, mutta sehän voidaan sitten aina kertoa ennakkoon, että milloin kuvaa, niin pääsee sitten videolle näin. Tähän emäntä on vasta mukavampi siinä videolla kuin muillakin. Tähän on muillakin on tämmösiä yhteen monipelivideoita. Ja monipeliservereitä. Ajattelin tämmöinen mukava. Kun ei itsellä ollut mahdollisuutta liittää muiden monipeliservereihin. Ei ollut oikein ketään, kyllä, kenenkään serveri olisi liittynyt. Silleen, joka on 24/7 auki. Ja ajattelin, että voihan se itsekin laittaa pystyyn. Sitten kyllä tässä oli mahdollisuus. Jees. Kyllä.
tiedottaa tästä näin teille. Siinä on se esittely Winegraffin Williamsina 0 aloitus esittelyvideo. Ei semmoisen. Minkälaiset se alue näyttää on päällisipuolisen säälien alkutekijöissään, koska se vasta tänään tein. Tähän menee hyvin. Tähän mahtuu varmaan kaikki viljet tähän näin. Tiedä, jaksaanko tästä heti kuvaa toista videoa perään. Tässä on lähdetyksessä, että laitan tämän nauhoituksen ja tähän tuolla ulkona välillä. Katselemassa, että katsotaan mitä teen. Tämän nyt koitan kuitenkin YouTubeen lataantumaan. Tässä menee tunneissa, sanotaan puolitoista. Eilen meni, kun oli vähän huonot yhteydet. 2 tuntia kesti lataa tunnin videot. Ja vähän yli tunnin videot. Mutta tässä 1,5–2 tuntia menee se lataus ja käsittelyajan. Eli tunnin videon tekee, niin 2,5–3 tuntia saa varata siihen aikaa. Ei se tietysti, kun ei sitä tarvi sitä käsittelyä, kun se menee tuossa toisella tietokoneella. Että mä voin tällä koneella mennä kuvaan tehdä sitten ihan muita asioita samanaikaisesti, tai sitten tehdä jotain ihan muualla muita asioita. Näin on. No, tähän voi ihan tuostakin voisi, miten se menee, ja se on tuossa kohdin. Vettä kohdin. Se jännää vettä toi, joka menee taas rautatian alle, niin siinä sen päällä pystyy niinku raktori vajaamaan tuon veden päällä ja siitä ei pääse alta. Sillan alta ei pysty ajamaan raktoriin. Muissa mapeissa se menisi pohjaa pitkin, mutta täällä se menee tuon pintaan, tuon veden pintaan pitkin. Ja semmonen pappi. Vaaka tossa. Saaks tohon myydä viljaa? Jotain siinä saa myydä. Onko se on raaka jotain viljaa? Viljaahan siinä on. En tiedä, saako siellä myytyä tätä viljaa. Se on vaikka jonkun toisenlaisen kasvin. Täällä on monenlaisia kasveja tässä mapissa. Täällä on kauraakin tässä mapissa toisin kuin samapeissa. Kohta mennään puimaa kauraa tässä varmaan sen jälkeen, kun tää puita. Eiköhän se valmista se kaura ole. Tää on meillä tässä aikaa vielä 20 minuuttia, eikö tää hyvin kauraa puimaa. Tää on varmaan ainoa mappi peli, missä mulla on kauraa mahdollisuus puida. Tämä on Kiantsin sivulta ladattu tämä peli. Joo, tämäkin on aika iso kartta, niin kuin näkyy. Niin tämä on kuitenkin 2000x2000, vähän huono epäselvä tuo kartta, mutta se on ihan tasainen se aluesuunta. Ei siellä mäkiä tässä ole. Mä menin ihan ohi. Mäkiä tässä ei ole. Mikä tämä nyt ajaa, kun tässä ei ole peräkäyryöitä rahaa. Ja nyt se loppui se tila. Nyt se tuli se ongelma sitten vastaan, kun tähän tohon saa laittaa, tohon tähän näin, tässä mikä tässä on. Siinä olisi tommonen laittopaikka. Tutkitaas asiaa, mikä se siinä on, ei siinä on merkintää ollenkaan. Tai sitten se on toi piertuin. Siinä on piertuin, missä kyllä kippauskärryn kuva. Se on varmaan se piertuin. Mitäs sitä voi piertuinissa sitten, mitäs piertuin voi myydä? Piertuin, tämän mukaan ei voi myydä mitään, mutta se on varmaan täällä alempana. Täällä on niin pitkä rivi näitä, että löytyykö tää piertuinen myynti, mitä se aina vaan jatkuu tämä. Tossa on piertuinen, ei voi myydä breadia ja beeria, olutta voi tuoda tonne, jostain tuodaan olutta tänne. Tänne laitetaan
Pread, mitähän toi Preadi on? Täällä on monenlaisia täällä. No tosta voi ratkaa, tää jatkuu tonne asti. Täällä on monenlaisia, mitä tää voi tuottaa, että onks tää tonne päin sitten niinku noista, onks noissa mitään tota. Vaanko tää, voihan tässä olla jonkun muukin mapin näitä juttuja, että ne nakkaa kaikki tän mapin. Vaan ne missä näkyy tota tuotetta. Tuolla näkee ryitä ja sunploveri. Onko tää auringonkukkaa tää? Jumbo on meidän auringonkukkaa. Rye. Muistaakseni tuo oat oli sieltä kauraa. Joo, aatteen saa Landhallendelis 2 tonnia. Onks windmillis kans? Windmilli kyllä oottiinsa sinne. Trinkkeliä ja tritikalle. En nyt tiedä, oliko ne nyt kauraa toi Atti, mutta onko se joku näistä muista, että en nyt oikein tiedä näistä, ne on vähän sanakirjasta katsoo, että monenlaista kasvia kuitenkin on siellä peruskasvien lisäksi. Joo, tässä laittaa tämä tähän, mitä siellä on, viljelta, ei voi 7 tonnia, täällä on myytävä taas tyhjäksi. Mulla ole peräkärryjä, täällä edes vaihtaa oikeestaan niin toisenlaiset kärryt näihin. 7 tonnia. Tai se täytyy mennä viljelmää pois taas, että ei tossa maatila olisi mitään paikkaa vielä. Pitää laittaa siiloon, että varmaan täällä on. Alueelle tää siivoja ollut. Ei näyttäis ainakaan, että kone hallin. Joo. Vielä myyntiin tämä. Saa tyhjäks tänne. Siinä olis edes mahdollisuus ostas toisen tämmösen, johon ei muuten rahat riittäis. Tämähän se toinen kärrysi. Tämähän on tänne ajan kolari. Hyvä, kun tulin taas katsomaan. Mistä sitä on mennyt? Ai se on tonne päin lähtenyt. Kolari siellä. Täältä tosta suunnasta, niin se sitten kylvää sitä. Tosta suunnasta, niin kylvää sitten sitä sinne. Mä välin tästä. No joo. Jatketaan tuosta matkaa sitten. Saadaan tämä tonne tyhjäksi. 15 minuuttia vielä aikaa ja sitten tämä video on valmis. Aika tuntilleen lopetan tämän. Tässä nyt ole mitään niin se on akuuttia hommaa kuitenkaan. Sitä voi ottaa sitten seuraavassa videossa mihin jäädään. Katsotaan sitten mitä sitten tehdään. Aina mukavaa, jos saa sitten uusia vaikka toisen puimurin pystyisi ostamaan. Ja silleen se nopeuttaisi aika paljon 2 puimuria pois. Se vaatii rahaa tietysti. No, tästä tulee rahaa taas vähän tällä kerralla. Siitä 8 tonnia. Hyvällä rahaa. Ai, kun ei katso yhtään mihin ajaa. Olipaa tästä sais myytyä tästä kärrystä. Jos tän pois ostais, vaikka ei sitä saa semmosia. Mitä mulle tonne maksatte, mä ajan ojaa. Tossa on tuo oja. En muista yhtään, tossa on valtaoja. Mennä ojaa päitä, jos mä saatan katselemaan. Mä ajattelen, että on tuo ojaa. Vettä tos ojas, niin pääsis sitten läpi. Joo. Niin se on. Ne kaurat varmaan, ne on varmaan valmistunut. Sitten pohjoisessa on joku viljapelto. Ai siinä matkallakin voi olla yks viljapelto. Jos mä muistan oikein, että siellä jossain matkalla. Jossain tuolla vasemman suuntaan, siellä vähän viistetään eteenpäin. Siellä on yks pelto. Alussa.
se on mennä mistä vaan, mutta täällä on tämmöisiä ojia, mistä ei pääse, se jää sinne. Joo. Kauaa verkosta ja maissia ei ole pyörä, kun tai se on oikein auringon mukaan pyörä, kun sillä maissi kuin koko pallo puitu kylmetty, vaan onko tää toinen pallo vielä kylmällä? Takaa kylmälläkin vielä. Niin, onko se nyt valmis? Tää mennään kattoon, kun se toinen pallo on kylmätty. Onko se vielä siellä kylmälläkin siellä teunalla? Täältä. Tää kylmälläkin tästä. No, kylmälläkin ihan täällä. Tässä kulma vielä. Sulla takaakin taitaa olla kyllä. Tässä takaosakin tuoppäin tulee kyllä. Tuossa on se sekin kyllä. Joo, tämähän voi olla vielä tässä, kun meillä on kesken toi uiminen. No. Tämä tulee tää vähän enemmän 6000 litraa. Sampoissa, pikkusen kuimatta vielä. Sen jälkeen otetaan tyyliin. Tuollahan rahaa nyt ostaa. Meillä täytyy ostaa takaisin se peräkärry nyt takaisin, kun meillä on nyt rahaa tässä, niin ostetaan se peräkärry takaisin. Tuommoinen kärry ei tässä muuta vaan, että saadaan, jos tarvii jotain muuta viljaa. Ei tarvi sitten lähteä viljaa viemään vielä. Levopolteri ja videon numero on, mikäs tää nyt on. Mikäs tämä nyt on paperit on, 212 on tämän videon numero. Näin on. Tästä saatiin tämä homma pois päiväjärjestyksestä ja sitten me laitetaan sen jatkossa tonne. Olauki tää ja olutta olisi. Valmistustakin täytyy miettiä, miten se tapahtuu täällä. Olutta varmaan voi viedä sinne jotain viviaalta. Miten sinne viedään? Täytyy joskus perehtyä siellä enemmän. Joo, nyt se oli se valmis. Nyt mennään katsomaan, löytyisikö sieltä sitä kaurapeltoa. Mä tiedän, että se on kauraa sitten. Olen aikaisemminkin puhunut sitä täällä. Mennään tänne päin katsomaan, löytyisikö se kaura sieltä, se pitäisi olla valmis tähän samaan aikaan kuin nää valmistuu. No nähdään vähän minkä nimistä sitten on. Joo, oho. Pahasti puita vähän edes, mennään tästä vähän ohi tänne puoleen. Mahtuu menemään tästä sitten paremmin tänne. Tuo mikä keltaiseen näyttää, se on varmaan siitä kauempaa. Joo. Se on ainoa tämmönen Minecraftisen serveri, semmonen mitä otin vaan. Se Mojangi, se Minecraftin. Tuotantovirman vuokraa sitä semmosia, että saa sitten vuokrata sitä. Siitä ja siihen mahtuu 10 pelaajaa. Samanaikaisesti siellä 200 voi sitten niin kuin kaikkia voi kutsua, mutta tuskin siellä niin paljon löytyy näillä näkymillä ainakaan kutsuttavia. Jos ne sen 10 saisi pelaamaan, niin se on ihan mukava säännöllisesti. Saatte toisen 10 vielä epäsäännöllisesti. Aivan myötä kattoo, niin ahaa. Jokainen tietysti on ilo. Semmoinen joukolla meinaa vaan, sitten olisi vaan helpompi niitä yrkkiä sitten zombia muitten raivata sitten, kun olisi enemmän
porukkaa vähän enemmän miekkoja, kun ei yksi yhdellä miekalla on niin vaikea, että pystyisi paremmin sitten taistelemaan niiden kanssa. Niin, tämä on sitten sitä, ei tuossa sanota mitä tää on, mutta tämä on siis sitä kauraa nyt sitten. Oakia, tämä varmaan on, että pannaan siihen H-kirjaimella nyt se menemään siitä ja katsotaanpas onko oakki kauraa tuosta, katsotaanpas tuosta sanakirjasta. Ai, sieltä putos ihan muitakin asioita. Ai, kun mitoja tuli alas. Paperin mitoja tipahti tuonne lattialle. Otetaan tästä sanakirjasta, katsotaanko oakki kauraa. Ihan en taas näin englanninkielen sanoja, mutta on varma. Katsotaanpas, kohta se tiedetään. Sanakirja on kätevä asia, jos ei ole varma, niin kannattaa hankkia itselle tai katsoa YouTube tai Googlella siis. Oakki ei oakki ole kauraa, oakki on tammi. Mitä ihmettä, tammi? Tammi on oakki. Ei kun se olekaan oak, se onkin oat. OAT, oatti, se on kauraa on oatti. Kyllä, oat on kauraa. Tämä on kauraa siis. Mitäs tämä tarkoittaa nyt? Ei kyllä, se on tossa 20%. Tämä on vähän kaiuttimesta sitten hiljempaa. Niin se vaikuta siihen peliin mitään, vaikka mä panen kaiuttimesta hiljempaa, kun se ottaa sieltä näytönohjaamatta tämän äänet, eikä tästä kaiuttimesta. Nyt tietysti kuuluu mikrofoniin kaiuttimesta sama lisäksi. Lisäksi voihan olla, että se on ihan hiljainen se ääni oikeesti siellä nyt, että jos mulla ei olisi kaiutin päällä, niin se olisi ihan hiljainen se ääni, mikä purina, niin se voimistaa nyt sitä ääntä toi kaiuttimen kautta, kun tulee mulle. Mullahan ei tule niinku tästä kuulokkeista mitään ääntä, vaan tuossa on toi kaiutin. Se on mulle kätevämpi sinne, niin mä saan siitä säätää sitä. Mulla ei tässä kuulokkeissa, kun ei ole mitään säätönappulaa, kun on voimakkuussäätöä, mutta tos kaiuttimessa on sitten. Tai on tossa joku nappulan tapa, niin tää on sitä oakkia, niin kuitenkin se oakkia, oak on siis tammi. Oat, ei oat, oat on kauraa. Tää on sitä kauraa. Ja nyt puhutaan. Niin, mitäs muuta täällä oli sitten viljoja? Täällähän oli viljoja muitakin, niin katsotaan nyt vaikka tosta. Tää menee nyt vähäksi aikaa tosta poikki, kun silleen voi mitä. Mä katson tästä, mitä oatin lisäksi täällä olisi. Tossa on ryötä. Rye ja tritikale, dinkel. Otetaan toi rye vaikka tosta seuraavassa. Semmosta on täällä voi viljellä ryötä, niin joskus täytyis katsoa oikein kirjoittaa ylös ja panna sinne omille sivuille, mitä tässä saa. Rye, mitähän tuokin on. Tässä on taikaa, kun ne ovat toi kuitota. Rye sanakirjasta, katsotaan, mikä on rye. Se on ruista se ryö. Ja täällä siis voi ruistakin ottaa. Joo, mitä se tritikale oli sitten? Nehän voi olla kyllä, että tässä on... Tritikale. Ei vähän liian pitkä lyö. OPRQS. Ai niin, se on toisessa suunnassa. Toisessa suunnassa tritikale. Täällä oli siis myös ruista tässä pellossa. Ja jossain on täällä. Tritikale. Mikähän tuo tritikale. Kyllähän mä näin olen katsonut aikaisemmin, kun en muista enää sen, kun se tritikale. Tritikale ollenkaan. En tiedä mitä se on. Ei ollut ollenkaan sitä tuossa vaihtoehdoissa. Mutta ruikki saaketti.
nyt meni sanakirjalattialle, tipahti tosku panin tonne hyllyyn yritän panna. Ei ole huolimattomasti kattoo, kun kattoo samaa näyttöä ja siitä on arviosta laitoa. Siis tässä on ruista ja vehnää. Ruista ja kauraa ja ohraa ja vehnää. Täällä voi siis kaikkia viljoja viljellä. Ruista ja kauraa. Joo, siis ruista ja kauraa. En tiedä missä ne ruis ja kauraa ovat, mutta ton näköinen merkki, mikä tuo kulmassa nyt on tuossa laskurin vieressä, on se kauran merkki. Tuon näköiset näyttää kauraa. En tiedä, onko tää kauran näköistä pellon. Tää näyttää ihan vehnältä tää kaura. Tää oikein kauralta näytä, mutta kauralta kuitenkin on. Kauran näköistä kauraa kyllä niin. Ehkä siellä ulkomailla kaura näyttää tämmösen. Oikein kauralta näytä, mutta kauraa kuitenkin on. Mikä aikaisemmin ollut? Siinä aikaa vielä. Ei tässä nyt kauaa ole enää. 3 minuuttia jatkuu vielä Levopolderi ja sitten meillä loppuu tämä hajoon toi kirja, kun tippuu. Annaan se tuonne kuvaaville sitten enää. Levopolderi 4 ja 212 videoja ja 3 minuuttia aikaa ja sitten jäädään mihin jäädään. Sitten seuraavalla videolla mennään joku muualle. Täällä alueella pitäis vaan olla paljon enemmän näitä puimureita. Ei yksi puimuri riitä, että tässä se on enemmän. Se maksaa. No mitä kun saa ties isompi pöytä tälle, niin kyllä tää nopeutta. Tätä voi mennä, ei se nyt yhden kerran näillä mennä. Aika lähelle meni. Ei siinä paljon jää. Vähän jää kaistaan. Joo, semmoista joo. Tämähän voisi tässä tietysti puida. Tää loppuu ja täydä, ei se nyt tunti. Siinä on se monesti mennyt vähän yli tuossa, kun katsoo niin nämä mun videoni. Että tuossa oli edellinen video oli 14 minuuttia ja sitten edellinen 16, 2 ja 7 ja 17. Ja koralle nyt oli oma lukunsa. Viime alkuosastakin menee yli siellä. Sillä on 20 minuutin alituksia on aika paljon. Jos tässä nyt laittais sitten vaikka vielä antais mennä, mä voisin laittaa tuon kyllä kellon käymään, niin on joku ajan siihen vaikka 10 minuuttia lisää. Eihän sit tarvi sitä tilinää asti odottaa. Kääntyyks toi tossa vielä, vaikka kääntyä sen, mutta siellä ei oo mitään vasta. Kaukana tuolla on, niin mä melkein ajamaan vien tänne lähemmän. Tää menee nopeammin. Joo, tähän asti ja sitä voidaan pitää siihen tästä vaan ajamaan. Nyt menee automaattiin samaa vauhtia menee, että mennäänkö mä itse sitten painan vai meneekö se automaattiin. Ei se oo. Saadaan tämä Levopolderi valmiiksi ja sitten onkin se kaivospeli vuodessa tämän jälkeen. Jörhal Minik Konstruktion Ekonomi. Mitä siellä sitten on tilanne tällä hetkellä? Musta yhtään olen nyt pelannut sen muistaakseni eteenpäin. Ja nyt se soi, minä jää säpsäärin taas. Siellähän se soi, pannaan vähän matkaa tosta vielä. Sitä vaikka 10 minuuttia siihen vielä ylimääräistä, niin ei sitten mene vahingossa sitä aikaa. Sinne äkkiä joku huomakkaa, kun vielä jotain viljaa. Voi siinä olla, ettei se ottanut ihan kaikki palautetaan tälleen käsisäädön. Varmasti on niin. Jotain olisi tullut. Niin, tässä tänne. Mihinkäs tää laitetaan, kun meillä ei ole tässä säiliö mukana. Ei se mitään. Viedään tää puimurin kanssa. Nyt on pakko melkein tehdä niin, että kattoo vähän näitä karttoista. Kartoista ei se mene tonne päin. Kartoista, missä on pellot? Puitavat pellot. Tossa oli, täällä oli se, jossain se kaura oli, se väristä ei tiedä nyt. Tossa noita on noita, täällä on nyt erikoiskasvivärejä sitten nyt. Joo, ei siinä ole tuo kauraa merkitykään. Se
siellä kuitenkin on tässä hakemista. Tuossa oli toi vehnä ja tuossa on vehnä, mutta tuollakin on vehnää. Mutta ei siellä ole on se sinisellä. Mitäs täällä olisi sitten? Tuossa olisi toi ohra, se olisi valmista. Toi ohra on valmista, sinne voisi mennä. Mitähän muuta täällä on valmista? Vaikea sanoa, kun en olisi tiedä kaikista aina, mitä on, missä on, niin ajamallahan nyt tietää. Ylhäänä piti olla joku pelto, toi... Täällä on jotain peltoa, joka oli valmiita, muistaakseni. Joo, siinä on sokerijuurikas, tossa on aika iso alue. Nythän on toi, mitä mä kylvännyt äsken tonne, niin nehän on tuolla... Ohraa kylvännyt sinne. Tullut vaaleansinisellä. Joo, siellä kylvät menossa. Mä täysiköhän mun toi ohra mennä puimaan tosta. Siinä olisi tommonen ohrapelto. Seuraavaksi saada nää pois vaan tonne. Mä tiedän oikein mistä päin tonne, mitä kautta tonne menisi. Muistaakseni se on seuraava tommonen, mikä on. Joo, mennään sinne kattomaan miestä päivässä. Tässä on vaan tää, että tuossa toinen peräkäyry kyllä tuolla, että mä voin hakea sen nyt niitä osteen, ja laittaa nää kaurat siihen peräkäyrylle. Joo, mä voin siihen laittaa, että tai sitä ohraa sitten kuulmaa vaan. Noin, niin on vaan ohrakäyrylä enää sillä. Tai niin väliä on. Tai sitten siihen vieressä, ettei joku käyry pois. Meillä vaikka se vankkuri käyry pois, ja katsotaan, olisiko rahaa ostaa. Tuohon ohra tähän aurakärrylle tuohon jälkeen. Vankkuria ja tätä vihreät, mitä ostin takaisin, niin ei voi laittaa yhteen. Joo, tässähän on tää kaurahomma. Tää jää tietysti tähänkin, jätän sen ja menen siinä. Hain sen peräkärry vielä tuohon, jota noin viljet tähän. Ja ensi kerralla jätän sitten tää sinne seuraavalle lohkolle. Kuitenkin aika pitkä matka saa sinnekin. Tyhjentämisestäkin menee aika. Joo. Mä ajattelin, tossa on miinassa. Joo, tässähän on tämä sitten tää. Tää oli tuolla päiden se. Onko mä tää tota... Tää oli vehnä ja se oli kauraa. Mä oon lipsi. Oho. Ja se oli ohraa siinä myös. Mä laitan tän tähän ja hain sen peräkäyrän tuohon, mikä kaupalle jäi. Sen yhden peräkäyrän sijät. Tietysti tässä olisi mahdollisuus. Mulla on ohraa ja mulla on se kärry siellä. Mä haluaisin ostaa toisen kärryn myydä vaikka jonkun niittopanen näkö pois. Ostaa meidän hyvin tilalle uuden. Tää ei oikee, tää on nokka pystystä. Näkyy olevan, ai kattokaa, se on vähän pahan näköisesti on, kun ei oikee. Oikee paine, aika hulppeen näköinen, kun ei painaa niin paljon toi niittokone, että... Oho! Tää on vähän hulppeen näköistä. Ja näkyy on kyllä tämmönen, että ei oikein taida käyttöä nyt olla se etupaino tuolla. Tai sitten jos toi kone olisi tässä painamassa toi etupaino. Etukone, niin sehän painaa niin paljon, että se tasaa sen painon.
rajun näköinen mai. Kiikkuu siin justiin. Kiikku keino. Ja sä kääntymään toi kahva. No niin, se sai pois siitä päältä. Ei oikein ollut nyt käyttöä sille tällä hetkellä. Mä kokeilen, sais sille tässä paremman hinnan. Joo, tästä kuusi tonnia voitti. Hyvä homma, niin voidaan sitten ostaa sillä vaikka tähän sitten toinen tämmönen kärry vielä, ja sitten me saadaan siihen, tähän voisi ostaa vaikka kolmannen vielä. Olisiko se, no sinne, jos sinne pohjoiseen lähtee, niin siinä on kolmas kärrykin voi olla tarpeellinen. Joo, mä otan kolme kärryä näitä. Tähän näin rivin kärryjä. Saa sitten tulla kolmella kärryllä vielä. Joo, tänne näin hyvin. Mä tänne vähän kauemmaksi. Saa ne peräkkää laitella tuohon. Kärry. Sitten ajaa ton kärryn tosta. Ainakin riittää sitten, siellä voi tulla niin paljon viljaa, että se on ihan hyvä olla useampia kärryjä sitten, niin ei tarvitse lähteä tyhjentää heti ensimmäisen. Tähän niin paljon mahdu, kuitenkin on 14 000 litraa mahtuu se kärry. Ei tarvitse sitten lähteä heti, kun mä voin laittaa junaksi, niin sen, että se on mahdollista. Peräkkäin. Noin, laitetaan se sinne ja sitten toi irti, tos kohdalla ja tää yksi vielä tähän perään. Saadaan näin kolme junan. Näin se menee hyvin. Mahtuu sitten tuolla. Kolmet siinä peräkkäin ja etuniittokonekin vielä jäi sitten siihen, jos tarvii joskus rehua lehmille. Koska lehmiä on. Näin on. Pitäisköhän tää pestä tää raktori tästä. Mä voitais pestä tää tässä. Tässä vielä kun lähtee tuonne maailmaan, on likainen raktori. Näitään pesulaitteista läpi. Tässä on tämmönen pesulaite täällä Levopolderissa, ei muissa olekaan tämmöstä. Tänne ajaa tähän pesulle, tälleen se peseytyy. Noin se peseytyy se raktori siinä ja kaikki muukin. Täältä näin sitten tullaan tästä läpi. Täältä saadaan puhtaa kärry, tulee tästä läpi. Täältä tuli puhras, nyt on puhras kärry ja raktori. Eikä maksanut mitään. Tapaa voi olla enää ollut. Puhuras raktori, tämmönen. Tää olla ei tarvii edes pitää painepesureita. Säästää paljon aikaa, vajaa tuossa sen. Niin on se 10 minuuttia meni. Ja tää on sitten, tää ajetaan tonne ja vielä tyhjennetään viljat tähän ja seuraavalla kerralla sitten jatketaan. Ja sitten jätetään se siihen ja että viedään toi sitten seuraava kerran, jos myytiin tää vilja tästä. Myydään tää ankkuri pois vaikka sillä. Noin ja kuimuri vielä tyhjennetään. Lopuksi tää menee tästä aina kätevästi tuohon. On noin. Sitten siellä oli se. Tämä vielä täältä. Tämä ajetaan vielä seuraavat pellolle valmiiksi. Ei sitä enää
kylvetä sitten. Lähdetään seuraava kerran sitten kylvetään tätä peltoa kylvetään sitten tästä seuraavalla kerralla sitten. Ajatellaan sitä. Tässä oli tämmönen vielä sitten. Me mennään tästä näin tällä. Tähän näin mennään. Mennään pois päältä täällä ja kävellään tänne. Tänne selli kahvilalle tänne. Kuunnelkaas, mitä siellä kuuluu? Siellä on... Täällä on ihmisiä täällä sellita. Jännä, mä ihmettelen. Ei oo muissa vapeista. Jännä juttu tämmösiä toimintaa tässä. Sellin myymälässä kuuluu tänne ulos asti. Ihmiset juttelee siellä. Joo, semmonen paikka. No niin, me lopetellaan tämä video tähän sitten. Tämä oli 212 video, Farmission 15, Levopolder 4 ja tämänlainen tuli tästä ja tämä nyt sitten päättyi tähän ja kohta kuvataan sitten seuraavaa videoa kun ehdin. Selvä juttu, laitan tämän YouTubeen nyt lataukseen. Kiitos seurasta ja näkemiin.